Täällä ollaan Laihialla. Hyvin ainutlaatuinen päivä Laihialle. Otetaan tuo uusi supermarketti tänne. Mennään katsomaan miltä siellä näyttää. Sitähän mä lupasin. Mulla on testissä tämä Rodenen Wireless Me-mikrofoni, niin katsotaan minkälaista ääntä tää tuottaa. Karvapallot jäi kotia, mikä noihin päihin kuuluu. Ja täällä on aika kova tuuli, mutta katsokaa, täällä on heti tarjouksia näkyy. Merilohta 7,99 kilo, Atrian käristettä 3 €. Mitä tois nyt päivällä kattoo jotakin julkaisuja, niin käristeitä ainakin oli käynyt kaupan, nimittäin ollaan Laihialla tarjousten perässä tuloa. Täällä on parkkipaikka on ihan täynnä autoja, mennään snuuan, niin näkö. On täällä joku muukin lähtenyt kuin minä. Mennään tuolla, meikäläinen pirssi jäi tuohon taakse, niin käydään katsomassa tuota sisällä, että minkälainen paikka tänne on oikein kyhätty Laihialle. Tuolla näkyy K-latauspiste, että tuo varmaan ihan hyvää kilpailua, jos hintataso pikkasen parannuu edellisestä, niin tästä tulee tosi hyvä hintakilpailua Laihialle. Siellä näkyy sähköautojen K-latauspiste ja mennään katsomaan supermarkettiin, että onko täällä väkiä. Ilmapaikat on siinä ja perhepaikkoja toisella puolella. Siinä on se latauspiste. Tää on nyt tässä kolmostien toisella puolella siinä, niin taas minkälainen mesta tää on. Mehukauppakin on siirtynyt tänne kuulemma, käydään tsekkaas. Sieltä näkyy heti pullonpalautus on suoraan tässä kun tullaan. Tuonne saa kuulemma vetää menemään jätesäkillisen kerrallaan sitten tavaraa. On vallattavan mainio. Mehukauppa on näköjään tuolla perällä ja tästä alkaa heti tuoreosasto, niin käydään katsoa mitä täältä löytyy. Työntekijä tämänkin hymyilö, se on hyvä merkki. Kukkia löytyy tämmönen pikku meri siitä, tää näyttää tosi hyvältä. Ja on muuten sitten, jonot oli pitkä tänäkin tässä vaiheessa. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Ja katsotaan, tässä on tuota, siitä löytyy vähän ruokavalikoomaa kaiken muusta. Tuoretta on hedelmää, vihannesta ja muuta. Katsotaan sitten tuolta, sitä löytyy leipäpuolta, leikkelettä, makkaraa, kalaa, tuosta heti pikkasen tuota niin, dorittoksia, kylkeä ja kaikkia muuta. Siellä löytyy lihatiski, sitä pitää käydä katsoa, koska niitähän täällä ei liikaa Laihiallakaan ole hyvä, jos tämä yksi. Tää on kyllä ihan mukava tää uuden konseptisysteemi, siellä on salaattibaarit ja tuolla on muuten tarjouslohia ja makkaraa. Täällähän on niitä lohia heti tarjolla. Ai että. Ja sieltä makkarat kylke. Siellä olisi valmista lihaa ja oriens. Täytyy tulla katsomaan, mitä kaikki herkkuja tätä löytyy täältä. Sieltä löytyy lihaa ja kalaa ja kaikkia hyvää. Tästä sitten jo eteenpäin. Täällä on mausteita kaikenmoisia. Tuolta täällä on jotakin K-kaupan omia juttuja siinä. Tää on hyvin, on kaikki hyllyvälit. On poka siisti, kun on niin on pännis kaikki, kun on uusi kauppa. Että ja löytyy tuota niin maitomaailmaa vähän kaiken muusta. Ja täällähän on ihan selvästi tarjolla jotakin, koska täällä kaikki on ottaa tietysti ilmasta kakkuja ja kaffia, mutta ei me jäädä siihen tällä kertaa. Morjens. Siitä maidot. Sitten täältä löytyy kasvimaitoa. Aivan monenlaista juoma-maailma alkaa tästä. Mennään katsomaan, siellä on kaffit on tuolla, energiajuomaa ja limonaadia ja vissyä ja uipujat. Tässähän olisi varaa valita, mutta ei oteta mitään. Tehdään vain tällainen fiilistelyvideo tällä kertaa, nyt ei oteta koppaa toiseen käteen. Siinä on gluteenittomat oluetkin löytyy tuosta omasta. On sitten helppo tulla valittamaan. Tarvii joskus siitä vähän kylön rabarberia. No niin, sitten olisi pakasteosasto. Sieltä löytyy jäätelö tuolta perältä. Näin katsomassa jostakin, että siellä on poka jonoja on. Itsepalvelukassaakin löytyy ja vähän lastenhommia tuosta. Karamellia, suklaata, jono. Seuraava jono kassalle.
Ja täällä on vähän jotakin taloustavaraa, siivoushommia ja muuta. Ja kolmas jo on kassalla. Taidan sukasta tuosta välistä tuolle puolelle ja katsotaan, täällä on hanskojakin. Kuideja. Ja vähän kaikkia tuollaista. Nyt pitäisi jollakin konstilla päästä tuosta kassanoitten menemään, kun ei ole mitään ostoksia, niin tuon mehukaupan puolelle. Poikkeletaan tuolta välistä jostakin. No, alkaa tuosta välistä, eikö me päästä, kun varovasti mennään. Kiitos. Ja täällä löytyy meidän mehukauppa. Pitäisikö meidän käydä pikku rinki tekemässä sielläkin. Määritään minkälainen. Tää on aika lailla samaa luokkaa varmaan, mitä on edellinenkin ollut. Viinit ja vinetot ja muut kaikki tuolta. Kierretään tuokin väli tuolta. Pikku matka täällä. Kierretään. Aika hiljasta tällä vuonna. Kaikki oli pakkautunut tuonne kauppaan kyllä. Tää ei kuule paremmalla aikaa kattomaan, kun täällä erikoisuuksia tullut. Nyt mennään pihalle kattomaan. Moi. Siinä näyttää vielä pienen silmäyksen. Tuolla näkyy postitiskit ja muut löytyy vessat tuolla toisesta päästä. Siinä on matkahuolto ja PostNordin noutopiste. Ja sitten me voidaankin lähteä jo pihalle kohti seuraavaa etappia. Kiitos vastuullisesta valinnasta. No kyllä pääset. Noniin, okay. Siinä. Tää on hieno mesta. Oh. Ensimmäistä kertaa täällä. Joo, tää on Pohjanmaan suurin K-marketti. Mieti sitä, Laihialla. Niin. Uskomatonta. 10 miljoonaa investointi, tulkaa käymään. Tänne mennään ja taas tullaan. Näkyyhän täällä. Porukka oli ihan mukavasti kyllä, ihan älyttömän pitkät kassajonot ja muut, mutta niin, muutaman päivän odottaa, niin eikö nyt sitten saa vähän lyhkäisemmillä jonoillakin herkkuja sieltä, mutta pitäisi lähteä seuraavaan paikkaan Nutikas syömään ja noppa kohti Vaasaa taas mennään. Siellä se on supermarketti. Seuraavaksi tänne rakentuukin sitten S-ryhmälle uusi S-marketti, mutta olikohan se vasta vuonna 2024, kun sitten ruvettiin rakentamaan, että K-kaupalla on tässä hyvät ajat sitä ennen. Mitä S-markettiin sitten tuloa, kun nyt se menetti mehukaupan tuonne K-marketille, niin se on kyllä varmaan pieni takaisku, että jos juomaa tulee ostamaan, niin samalla K-marketista makkarat ja muut kylkeen. Mutta niin, tällaista. Ei mitään, jatketaan. Näkemiin. Tehdään nyt rundi vielä tässä pihalla, pannaan pikkasen suuremmalle tuosta. Sitten ajetaan täältä toiselta puolen K-kaupasta ohitte vielä. Tätä puoltahan ei ole koskaan aikaisemmin nähtykään, kun täällä ei ole mennyt läpi tietä, mutta nyt näkyy vähän miltä tää näyttää tältä puolelta. Täällähän on hyvä parkkipaikka, näähän ei tuonne näykkää. Että varmasti on jo tarpeeksi parkkipaikkaa täällä pihalla. Täältä pääsee oikaisemaan nyt suoraan tuonne keskustaan tämän kautta. Sellainen paikka. K-kauppa jäi tuonne ja me mennään eteenpäin. Nähdään taas. Se oli siinä tämä tältä erää. Näkemiin.